Tervehdys Turun alueen harrastajateatterin tekijät. Valmistamme Jojo-teatterissa Anneli Kannon romaanin Veriruusut pohjalta esityksen, jonka ensi-ilta on marraskuussa 2024. Minä olen ohjaaja Pekka Saaristo ja minä tein sovituksen romaanista jo silloin heti kun se ilmestyi. Ja eri versioita on ympäri Suomea esitetty lukemattomia, mutta nyt lopultakin Veriruusut saapuu myöskin Turkuun. Rooleja sovituksessa on noin 60. Ikähaarukkaa 15–80 vuoteen, mutta noin 20 näyttelijällä pärjätään, tuplataan ja triplataan. Varsinkin nuorilla naisnäyttelijöillä olisi paljon näyteltävää, sillä tarinahan kertoo aseisiin tarttuneista punakaartilaisnaisista. Työryhmän ensimmäinen kokoontuminen on keskiviikkona 8. toukokuuta 2024 kello 18 Jojo-teatterissa ja saman viikon lauantaina 11.5. Turun kaupungin kirjaston auditoriossa yleisötilaisuus kello 12–15, jossa kirjailija Anneli Kanto ja historioitsija Rauno Lahtinen alustavat aiheesta ja yleisöllä on tilaisuus tehdä kysymyksiä. Samana lauantaina kello 16–18 kirjailija Kanto tapaa sitten meidät työryhmän Jojo-teatterilla. Jojo-teatterin sivuilla ja puhelimessa vastataan lisäkysymyksiin. Ja varsinaiset harjoitukset alkavat lokakuun alussa. Tervetuloa elämää tai jopa kuolemaa suurempaan seikkailuun.